Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa totuuselokuvasta vlogin pariin. Joskin tänään ei puhuta mistään laatuelokuvasta, vaan tänään puhutaan nyt teattereissa pyörivästä Expend 4 Bless-elokuvasta, eli Expendables 4. Vittu, oli kyllä semmoista jöötiä tuo elokuva, että morjesta vaan. En tiedä, mitä tästäkin videosta vittu taas tulee, mutta yritetään. Jos mietitään silleen, että alunperin Expendables-leffat oli itsetietoisen matalaotsaisia, jopa typeriä toiminta-elokuvia, joidenka yksi pääpointti oli se, että kumarretaan, mutta kuitenkin vähän silleen niin kuin pilke silmäkulmassa, jopa ehkä hieman parodioidaan, etenkin 80-luvun toiminta-elokuvia. Ja sillä tavalla, että pääosassa nähtiin Sylvester Stallone ja siellä oli Dolph Lundgrenia ja sivuosissa nähtiin Arnold Schwarzeneggeria ja Bruce Willisiä ja tuotiin niin kuin näitä vanhoja jarruja tämmöisiä, mitkä oli kovaa kamaa silloin niin kuin 80-luvulla ja sitten tietenkin on Jason Stathamit ja Randy Couture ja ketäs muita dudeja, jotka taas on ollut ehkä niin kuin enemmän sitten 90-luvun loppuun tai 2000-luvun tämmöisiä toimintatähtiä. Niin vähän silleen, niin kuin, että ikään kuin kahden eri sukupolven toimintatähdet kohtaavat. Ja pahiksina tietenkin on nähty kaiken maailman Van Dammeja ja Wesley Snipesia ja näin. Niin tässä nelos Expendablesissa tämä kaikki loistaa poissaolollaan. Tämä elokuva on aivan jotain muuta. Ensinnäkin siis tämä käsikirjoitus on kuin jonkun vitun lapsen kirjoittama. Tämä on aivan karseeta kirjoittamista. Siis dialogi on aivan paskaa, kokonaisuus, niin kuin tarina on ihan helvetin hutera ja täysin turha. Niin kuin tuntuu, siis, tai ei edes tunnu, vaan se ei mene oikeasti yhtään mihinkään. Millään ei ole mitään väliä. Turhia koukeroita kirjoitettu vaan sen takia, että olisi jotain. Varmaan niin kuin hämäämään katsojaa, että katsoja ei ymmärrä, kuinka paskakäsis oikeasti on kyseessä. Mutta mikä mun mielestä tässä on kaikista suurin moka, on se, että se itse toiminta on aivan paskaa, munatonta lätkyttelyä. Green screenia vasten on kuvattu aivan liikaa. Tässä on aivan liikaa paskaa CGT ja nimenomaan nämä on kaikki, tämä on niin kuin huonosti tehty. Siis sillä tavalla, että jos niin kuin aikaisemmissa leffoissa, okei, siis myönnettäköön, Expendables 1-3, mä oon viimeksi itse nähnyt nämä leffat joskus aikoinaan. Ja siis kolmosen vaan kerran, silloin kun se ilmestyi 9 vuotta sitten ja musta tuntuu, että mä en oo kattonut ykköstä enkä kakkosta sen jälkeen. Eli mun muistikuvat Expendablesista on siis jostain 10 vuoden takaa. Mutta mä muistelen näin, että ykkönen oli ihan ok, jätti paljon toivomisen varaa, mutta se oli ihan ok. Kakkonen oli jo semmonen, että no niin, nyt ollaan löydetty niinku se, että tätä Expendablesin pitää olla. Ja se on mun mielestä paras Expendables. Kolmonen oli tosi surkea esitys, se on niinku selkeästi heikoin kolmesta ensimmäisestä, mutta jos mietitään, että kuinka paljon kakkosesta tultiin alas kolmoseen, niin suunta on täysin sama, eli nelosesta tullaan niin paljon alas. Tämä on täysin turha tekele. Suurimman osan ajasta tätä leffaa mä naureskelin itse vaan, että vittu, tää on huono. Ei jumalauta, tää on huono elokuva. Eikä edes silleen niin kuin hyvällä tavalla, että mua naurattaisi sen takia, että oi, kun tää vetää nyt lekkeriksi ja näin. Vaan siis tää on yksinkertaisesti vaan iloton paska. Niin bulkki toiminta-elokuva kuin olla ja voi. Ja tää ei edes kuulu elokuvateatteriin. Tää on enemmänkin sellaista niin kuin suoratoistomatskua, että tää voisi olla Netflix Originals jonkun kakkaohjaajan elokuva. Siis tää on tosi huonosti ohjattu, tosi jotenkin puolivaloilla vedetty. Tuntuu siltä, kun ketään ei kiinnostaisi oikeasti tehdä tätä elokuvaa. Ei ketään. Älkää kaiko katsomassa tätä leffassa, mutta sen sijaan voitte kyllä katsoa nyt tämän videon loppuun, nimittäin nyt alkaa sitten spoilerit. Mä alan käsittelemään tätä leffan juonta enemmän ja haukun tämän kyllä kunnolla. Ja koska kukaan teistä ei sitä leffaa halua nähdä, niin ei mitään hätää. No okei, ensinnäkin tämä leffan alku oli aivan paska. Siis sillä tavalla, että tämä leffa alkaa toimintakohtauksella, joka todellakin kertoo, että kuinka huonosta elokuvasta tässä on kyse. Ollaan Libyassa, siellä on joku Gaddafin entinen kemiallinen tehdas ja siellä nyt on joku kenraali. Ja sitten joku dude hyökkää sinne, jota näyttelee siis tämä
onko se Iko Uwais vai mikä, joku näistä kuitenkin filippiiniläisistä tai indonesialaisista kovista karatejätkistä, jotka nyt on niin kuin noussut Ride Redemptionin jälkeen, saanut kovaa nostetta, niin hän on tämmönen, tämän leffan pahis. Ja siis ensinnäkin ne menee pöllimään jotain ydinaselaukasimia, muistaakseni. Ja mikä on siis ensinnäkin vuonna 2023, tämä on niin kuin tylsin mahdollinen idea, on pelkästään se, että joo, nyt vittu, pahiksilla on ydinpommia, se on niinku vaarallista. Mutta siis nämä tyypit nyt niinku menee sille, että joo, sille kenraalille, no niin perkele, anna meille nämä ydinpommin laukaisimet. Ja sitten sen jälkeen leikataan New Orleansiin, missä taas on nämä Expendables-jätkät. Ensinnäkin tosi helvetin huono esittelykohtaus, missä Sylvester Stallone kävelee prätkän luokse ja niin sikari suussa lähtee ajamaan sillä. Siis lähinnä niin kuin se oli noloa. Ja sitten Jason Stathamin esittämä Lee Christmas, joka tappelee sen tyttöystävän Ginan kanssa, jota näyttelee Megan Fox, joka on täysin väärässä elokuvassa. Ja sitten mennään vittu jonnekin baaritappeluun sun muuta. Ja siis hei, mun täytyy sanoa se, että tässä vaiheessa niin kuin tämä Barney ja Lee Christmas, niin nämä vaikuttaa ihan täysiltä kyrviltä. Tämä Barney on hävinnyt sen sormuksen, se lähtee hakemaan takaisin sitä baarista. Se on ensinnäkin hävinnyt sen ihan reilusti, vaikka oli vähän kännissä silloin. Ja ne menee niinku meiningillä, että okei, nyt me mennään ja havittu hakataan nämä tyypit, jotta me saadaan se sormus takaisin. Ja sitten vielä niinku nimenomaan Stallone antaa Stathamille niinku nyrkkiraudat, eli toisin sanottuna vielä vähän epäreiluilla otteilla, niin sille, että tuu, sä hakkaa niinku nämä kaikki tyypit. Ensinnäkään tämä ei tee näistä hahmoista hirveän tykättäviä, mun mielestä päinvastoin. Ja muutenkin tämä on niinku ihan paskakohtaus, koska siis hirveän huonosti kirjoitettua sanailua. Tämä leffa yrittää olla tosi nokkela läpi elokuvan alusta loppuun tälleen niinku verbaalisesti, mutta yksikään vitsi ei ländä. Yksikään one-liner ei osu kohilleen. Tää haparoi tosi pahasti. Ja siis nää vitsit on just silleen, että joo, mä hävisin peukkupainissa. Tarkoitat varmaan kädenvääntöä. Ei vaan peukkupainia. Sit kun tää homma on ohi, niin sitten päästään itse tehtävään. Niin, tämän homma olisi voinut siis leikata oikeasti niin kuin ihan vitu saman tien pois, ja olisi voinut esimerkiksi sen sormusasian tuoda jollain muulla tavalla vaikka esiin. Sitten tuleekin Andy Garcia, joka on joku vitun kova jätkä, ja Expendablesit lähetetään sinne Libyaan. No okei, ennen kuin mennään Libyaan, niin siis mainitsen, että tässä nyt tulee uusia hyviksiä. Esitellään kolme uutta tyyppiä. Yksi on 50 Cent, siis tää entinen räppäri. Vittu se jätkä ei osaa näytellä paskan vertaa, ja se on ihan vitun paska toiminta niinku kohtauksissa. Sitten tässä on, en tiedä äijän nimeä, sen näyttelijän nimeä, mutta se oli jonkun vittu äijän poika, joka, mä googletin sitä, toi Antonio Banderas näytteli edellisessä leffassa sitä sen isää. En muista vittu yhtään, että mitä sille siinä kävi, kai se varmaan kuoli. Niin, se poika nyt on niinku tässä mukana, joka ihan tosi paskaa vitsiä sillekin kirjoitettu. Joo, mulla on samanlainen seksuaalivitsi, ja se heittää kaikki, että joo, tiedätkö minkälainen on kultainen suihku, se on sitä, kun nainen tulee sun päälle, vittu kusee sun päälle, ja kaikkea tämmöstä näin. Niinku, joo, mä tiedän, että tässä on niinku haettu sitä, että ei vähän niinku vitsiä väännetään ja nimenomaan tämmöstä tervoa seksivitsiä, mitä niinku paljon oli vaikka 80-luvulla ja näin, mutta ei, tää ei oo hirveän osuvaa. Ja sitten tässä on tää Mimmi. En tiedä, onko hän kiinalainen, joku itämaalainen kuitenkin, tai ainakin sen näköinen. Mä mietin siis pitkin elokuvaa, miksi tää on tässä mukana. Tällä hahmolla ei ole minkäännäköistä luonnetta, tää on täysin stereotyyppinen, vähän kylmäkiskoinen itämaalainen nainen. Sitten kun päästiin tappelemaan siinä lopussa sitten, missä tuli myös tää, onko se Toni Jaa nyt tämä näyttelijä, niin hän ja sitten joku näistä indonesialaista, filippiiniläisestä puukkosankareista, niin sit kun se pääsi siihen tappeluun, okei, se on tämän takia, tämän yhden tappelun takia tässä mukana. Mut sekin on jotenkin laiha lohtu, että leffa kestää 1,5 tuntia ja oikeastaan niin kuin yksi näyttelijä revitään, niin kuin sitä raahataan läpi elokuvan mukana vaan sen takia, että se pääsee vajaat 5 minuuttia tappeleen ja näyttää vähän jotain taitojaan. Mutta missä on Terry Crewsin kaltainen tämmönen suunsoittaja tai niin kuin
Esimerkiksi just niin kuin tämä Jet Lin hahmo, joka toi kuitenkin siihen hieman toisenlaista väriä esille, että siellä niin kuin sanailtiin sitten muiden kanssa, ja se oli vähän semmoinen kummastuksen aihe ja näin. Tästä puuttuu kaikki tämmöinen, että tavallaan niin kuin ne sellaiset hahmot, jotka aikaisemmin toi väriä siihen elokuvaan ja nimenomaan siihen castiin, niin nyt ne niin kuin loistaa poissaolollaan ja tilalle on laitettu täysin värittömiä, hajuttomia, mauttomia tyyppejä niin kuin hahmoja tilalle. Jotka ei oikeasti, ne ei ole mitään muuta kuin vaan ruudun täytettä. Ikävä kyllä. Sitten mennään Libyaan ja ollaan yhtäkkiä edelleen samassa tilanteessa, missä leffan pahis on niin kuin nyt se on saanut ne ydinpommin laukaisimet. Ja edelleen ollaan periaatteessa niin kuin samassa tilanteessa. Ja siis hei. Kuinka kauan oikeasti kestää se, että New Orleansista ne lähtee sieltä, niin se, että kerätään nämä jätkät kasaan, on käskynjako ja niin kuin tehtäväanto. Ja sitten ne lentää vielä, siis mitä, varmaan joku, siis oikeasti kymmeniä tuhansia kilometrejä. Kuitenkin aivan saatanan pitkä matka. Niin nämä pahikset, ne on edelleen siellä, niin kuin, että vittu, tämä on maailman hitain operaatio kyllä. No mutta, nämä jäbät tulee sitten sinne ja heti aletaan, niin kuin, pistetään rantaliksi. Tässä on vitun tylsää toimintaa, siis oikeesti kun nämä autot lähtee ajelemaan ja kaikki tämmöinen, niin siis tää on niin munatonta, ihan vitun paskaa meininkiä. Ja sitten vielä se, että tässä on tosi paljon kuvattu greenscreenia vasten sillä tavalla, että esimerkiksi tuuli ei vaikuta näihin niin kuin millään tavalla. Tää on jotenkin niin kliinistä ja huonosti tehtyä, ettei mitään rajaa ja kaiken kruunaa se vitun paskasti tehty lentokone, millä se Stallone lentää siellä. No sittenhän tietenkin Stallone tapetaan tässä. Valitettavasti tää tapahtuu niin alkupuolella elokuvaa, että se on ihan ilmiselvää katsojalle, että tää Barney Ross ei todellakaan kuole. Se ei voi kuolla, vaan se tulee kyllä takaisin. Ja koko leffa mä odotin vaan, että milloin niin kun Stallone tulee takaisin. Mä en tiedä, miksi tämmönen ratkaisu on tehty, kun aikaisemmin periaatteessa tää Barney Ross sekä Lee Christmas on ollut niin kun leffojen päähenkilöt ja niiden vähän tämmönen tietyllä tavalla isä-poika tai tämmönen veljellinen suhde on ollut niin kuin, en mä nyt tiedä, voiko sanoa, että se on ollut tämän näiden elokuvien liima, mutta tavallaan semmonen niin kuin aika keskeinen asia. Nyt taas tää Barney Ross tapetaan, mikä oli täysin turhaa, ja sitten tää Lee Christmasista tehdään päähenkilö, joskin hänet potkitaan vähän niinku Expendablesista pois, ja tääkin oli mun mielestä ihan vitun täysin turhaa, ja just silleen niinku, ei millään tavalla uskottavaa. Okei, tämmöisissä leffoissa ei tietenkään aina pidä edes olla uskottavaa, mä oon jotenkin pettynyt, kun tää oli niin munatonta, ja just silleen, että vittu mä näin, että näin tapahtui, ja vitu, on niin huonosti tehty. Siis ihan paskaa. Ei oikein ole ymmärretty, että mikä on ollut Expendablesin tai se, mitä se yrittää tavallaan, ei nyt imitoida, mutta että millä niin kuin kumarretaan. Niin tässä selkeästikään tekijät ei ole oikein sisäistänyt sitä, että mikä se on se niin kuin ydin. Ja sitten tämä Oselot vai mikä oli tämä juonikuvio. Miksi se oli edes kirjoitettu tähän? Ensinnäkin heti. Siis oli tiedossa jo hyvissä ajoin, siellä kun ne on Libyassa, niin on jo siinä vaiheessa tiedossa, kun tää Andy Garcia tulee messiin, niin on se, että tän on pakko olla se Oselot, tässä ei ole niinku muita vaihtoehtoja. Ja sehän nyt paljastui sit siinä lopussa, että se on se, että miksi se on edes kirjoitettu tähän, koska sillä ei ole mitään merkitystä. Tää oli täysin turha sivujuoni, joka ei tavallaan johtanut mihinkään, sillä ei ollut mitään merkitystä. Ihan yhtä hyvin tää olisi voinut olla vaan joku random pahis, joka se siellä on niin kuin, kuten tämä Iko Uvais. Miksi ei voinut olla nyt tämän leffan niin kuin pääpahis? Okei, se olisi ollut vähän liian tylsä. Joskin mun täytyy sanoa, että se oli niin kuin ehkä tämän leffan parasta antia kuitenkin. Vaikka niin kuin tuntuu siltä, että paskalla kuvauksella jätettiin tosi paljon niin kuin käyttämättä hyödyksi näitä itämaalaisia kamppailijoita, jotka osaa tehdä ihan näyttäviä juttuja. Niin. Ja sitten se, että no joo, Barney Ross tulee lopussa ja pelastaa, ja se oli sitten siinä. Oli siis. Ja tässä kun vielä paljastetaan, että on se hukkapätkä kullitatti, mikä olikaan se jätkä, jolta se sen sormuksen hakkaa siinä alussa, niin sitten vielä se, että se on niinku ottanut tämän jätkän mukaan sinne tehtävälle, suunnitellut sen, että mä aion lavastaa oman kuolemani ja ottaa tämän jätkän sinne, jotta se voisi asettaa sen itsensä paikalle, että tämä toinen tyyppi kuolee
jotta hän voi niinku, no, lavastaa oman kuolemansa. Vittu miten mikä mulkku jätkä oikeesti. Ja hei, se oli kaksi päätä sitä lyhempi. Niinku Stallone on vittu kaksi päätä pidempi kuin tää hukkapätkä tyyppi. Eikö niinku kukaan mukaan tajua sitä? Ei, miten vittu tää on mahdollista, että tää Barneros, tää on niinku 150 senttinen jätkä tässä. Niinku tää ruumis, hiiltinyt ruumis. No joo, ehkä nyt tämmöisessä elokuvassa tätä ei tarvi miettiä. Mutta joo, kaiken kruunas tosiaan paska toiminta ja hirveän näköinen CGI, joka oli oikeesti etenkin lopun räjäys. Ja siinä kun se Barneros tulee ja ampuu sinne laivan kannelle, jumalauta, että oli ruman näköisiä räjähdyksiä. Ei helvetti. Ja nyt oikeesti, jos mä tuossa vähän aikaa sitten lapua 1976 leffan suhteen, mä sanoin sitä, että no joo, CGI-kohdat ei oikein niinku ollut tämän päivän standardien mukaisia, niin kyllä ne kuitenkin paremmalta näytti kuin mitä tässä Expendables 4:ssa, että ihan vitu hyvin hoidettu, ihan vitu hyvin. Joo. Hyi vittu, ei vittu, tää oli paska elokuva. Kertokaa te tohon alapuolelle, mitä tykkäätte Expendables 4:ssa, niin jatketaan sitten siinä keskustelua. Kiitos kaikille kanavan katsojille ja etenkin tilaajille sekä jäsenille, ja anteeksi, että tein tämän videon. Nähdään taas ensi kerralla. Moikka!